No niin, tervetuloa seuraamaan V-logia taas kerran. Mä halusin räntätä jostain asiasta, mä en edes muista enää mikä se oli. No otetaan kumminkin mitä mä muistan. Eli päivän aihe oli se, että... No niin, striimi tuli ja meni. Se ei ollut ihan mutkatonta. Mene helvekkoon! Miksi aina olisi ollut tuolla yö? Koska tuo Nvidian Shadowplay ei ensinnäkään halunnut millään ilveelläkään, että minä kirjaudun sisälle. Mä menen usar striimiä käymään. Mä rupesin vähän turhautumaan, koska sinne meni vähän aikaa. Ja toi, sit mä sain sen vihdoin viime päälle. Sit mä tajusin, kun mä pääsin Hamlettiin. Ottaa huomioon, mä en kokeillut yhtään sitä peliä. Mä ostin, asensin ja jätin siihen. Mä ajattelin, että se on sit semmoista striimikamaa. Niinhän se vähän oli. Eli mä katson nyt tosta. Eli ruudulle pitäisi nyt ilmestyä kuvaa. Ja toi, se ei mennyt ihan niin kuin piti. Eli ruudulla pitäisi nyt näkyä toi Don't Starvin näitä, tämä morg. Ja niin kuin näkyy, darkness. Oikeesti, mä en elänyt edes yhtä päivää, kun pimeys tappo. Mä oon kautta, kun mä en löytänyt en millään, niin mä en, sanotaan, että mä en osannut pelata Hamlettia. Hamletti oli jotain niin erilaista, että se ei vaan... Mä en sisäistänyt sitä ihan. Sitten mä kuolinkin decorative holes, whatever that is. Ja sit mä selvisin 3 päivää, niin sit vämpyyrin lepakko tappoi mut. Mutta paras on tämä 6 päivää ja kuolin syy. Shenanigans. Kyllä, vain ainoastaan minä voin kuolla tuollaisiin syihin. Ja tuo mä sentäs pääsin tähän mun kuolin listalleni ekalle sivulle, että tuo, joo. Mut Hamletti tosiaan se oli hivenen erilainen. Se oli todella erilainen. Että se oli vähän niin kuin mä sanoinkin striimissä, että se oli niin kuin Shipwrecked. Ja niin kuin kaikki mun DLC oltais löyty yhteen ja tehty ihan uusi peli. Mut silti se oli DLC. Se ei toiminut niin kuin... se ei ollut tää tavallinen Don't Starve, sehän oli ihan erilaista. Täysin erilaista ja se yllätti mun just siinä, kuin erilainen se oli. Eli ei ole pelkästään, että sä yrität selviytyä, vaan siinä täytyy käydä kauppaa possujen kanssa ja en mä tiedä, se oli erilaista. Se oli todella erilaista. Mä olin todella sillä lailla innoissani, että toisaalta toi olisi voinut olla, joku voisi väittää, että toi olisi voinut olla vaikka Don't Starve 2, mutta sitten taas kun yhdistellään kaikki DLC, niin se on vähän semmoinen cheap, vähän cheapis, eli vähän semmoinen halpa, halvalta tuntuu hiukan. Mutta mä pidän sitä hyvän idean toisaalta, koska jos niinku, esimerkiksi jos mä haluan pelata, millä mä sanoisin se? Olisi paljon nätimpää pelata just kun Don't Starvella ei olisi Dokedoria eli multiplayeria erikseen ja Shipwreckia erikseen ja Rain of Chancea erikseen. Eli nyt on hyvä kun kaikki on yhdessä paketissa, no ei siinä kyllä ollut tuota Dokedoria lainkaan, mutta ehkä sitten tulevaisuudessa ne ymmärtää yhdistää nämä kaikki yhteen ja vetää meiltä 15€ hintaa siitä. Mikä on nykypeleillä vähän semmoista kakkaa. Mutta sitten mä tulen Project Somboihin. Mä en ole ihan varma, että olenko mä tähän mennessä, kun mä julkaisen tämän, niin olenko mä sitten julkaissut jo Somboin videon. Todennäköisesti en ole. Ja tuo. Ja nyt pitäisi tulla kuvaa ruudulle. Somboidhan on siitä kiva peli,
että se on, siinä on todella laaja kartta, ok, mutta ongelma on siinä se, että se menee hyviäkin kävelysimulaattoreiksi, jos et sä tiedä, mihin sä oot menossa. Ja se on sit semmoista, kun sä spaanaat tohon, toi on se trailer parkki, niin ongelmahan se, kun sä tosta lähdet vaeltelee, niin jos sä eksyt pohjoiseen, niin siellä ei ole mitään. Absoluuttisesti ei mitään. Pari taloa ja niin edelleen, että that's it. Niin. Sitten tulee hyviäkin on kävely metsä toi simulaattori. Kuljenpa metsässä yritän keksiä, mitä minun pitää tehdä. Ja niin edelleen. Ja toi, ja kun sellaista tyhjää aluetta on zomboissa, sillä ei vähän siellä sun täällä, se on tosi helppoa eksyä tuo tyhjällä alueella. Että toi, et sanotaan, että jos mä aloitan tosta, esimerkiksi mä spaanaan itseäni tonne, itse asiassa mä haluaisin aloittaa tuolta, koska toi on niin pieni kommuuni, että se olisi aika hieno pistää matalaksi ja tehdä pieniä seikkailuja. Mut se, että mun täytyy sitten käyttää huijausta. Mutta mä en usko, ketään jaksaa katsoa sitä, että mä aloitan tosta. Sitten 80 jaksoa myöhemmin mä olen tuolla tien päässä, että mitä helvettiä, missä minä olen. Ja seuraavat 200 jaksoa mä oon jossain muualla, mutta hei, tietysti jos mä haluan eksyä jonnekin, niin mä haluan eksyä tonne. Tuo, mikä nyt olen merkannut kartalle, niin toi kohta on hyvä. Jos haluaa olla oikein reunas, ainoa täytyy olla ajoneuvot, kun sä haluat käydä tuolla, no, muualla kaupungeissa. Mutta toi on semmoinen, missä on rauhassa, jos haluaa tehdä niinku beissi jonnekin, missä ei ole juurikaan zombei harmiksi saakka. Mut sit tosiaan, niin kuin sanoin, että kukaan, epäilen, että kukaan ei jaksa katsoa sitä, kun mä juoksen pikatietä pitkin, koska mä tiedän, että siinä käy, että jos mä aloitan tuolta vankilta ja lähden liikkeelle, niin se näyttää tältä se mun juoksu, niin sitten seuraava 300 jaksoa. Mä olen jossain keskellä peltoa, että missä helvetissä mä olen, ja mä oon onnistunut välttämään joka ikisen asutun alueen, mitä vähänkään. Eli mä rupean tästä lähtien käyttämään koordinaatteja ja niin edelleen. Tervetuloa takaisin. Mut joo, se oli vaan semmonen mini-räntti. Ja tuo. Joo. Videot tulee edelleen, niin mä sanon sen varmaan joka V-logis. Joka ikises V-logis. Mä sanon sen taaskin. Ihan vaan, ettei pääs unohtumaan. Niin toi, videoita tulee siihen tahtiin, kun se vaan mitenkään on minun inhimillistä pistää ulos. Ja tuo, tämä siis tarkoittaa sitä, että mulla on, koska tämä nyt on sellainen pieni sivuharrastus, niin mä en voi ihan 100-prosenttisesti, mä en voi omistautua tälle, koska YouTube ei maksa mun leipääni, valitettavasti. YouTubesta mä en saa mitään. Ja se on harrastus. Ja sit mulla on noin 120 muut asiaa, mitä mun täytyy tehdä. Ja mistä saa rahaa. Ja tuo. Mutta silti ei tarkoita, että mä lopettaisin tätä, koska mä rakastan teitä. Ja mä tykkään tehdä videoita edelleenkin. Mä teen niitä, nykyään mä teen niitä nyt sitten omaksi huvikseni ja teidän huviksenne. Ja oli kiva taas nähdä, kun sai vähän kommentteja ja niin edelleen, tuli taas semmoinen olo, että jes, mun täytyy tehdä lisää, mä haluan tehdä lisää. No kummattomalla joku kommentti, että tämmöstä voi vaikuttaa, mutta kyllä ne vaikuttaa. On se hieno nähdä, että joku on innostunut ja kiinnostunut asiasta. Fisherman's Friends, koska mä voin. Ja tuo. Joo. Mä vaan kattelin, kun mä sain 70 tilaajaa. Mä olin, ja sit mä katsoin tänä aamusta ja mulla oli 68. Ja mä sitä mietin sitten, että teenkö mä liian hitaasti, mutta periaatteessa mä en pysty tekemään videoita yhtään nopeampaa. Mä pystyn tekemään siihen, että multa ilmestyisi vaikka joka päivä yksi tai kaksi. Mut sit tulee joku semmonen systeemi, niin kuin nytenkin, että mun täytyisi... Tää on nyt tosi pitkä vlogi. Mulla olisi jotenkin, mun täytyisi meidän perheautosta täytyisi nyppiä keskikonsoli irti. Että mä saan siirrettyä se konsolin toiseen, tai adapterin sieltä toiseen autoon, jotta
tämä niin sanottu perheauto saa pistettyä myyntiin. Sitten mitä mulla tässä muuten on, mutta nyt lähtee siivoamaan. Ihan vaan, koska kotityöt, jonkun täytyy tehdä niitä. Ja tuo, no me tehdään nyt emännän kanssa tietysti niitä yhdessä, mutta silti minun molempien panosta siinä tarvitaan. Sitten kun kaikkea muut tommoista, niin mä voin sanoa, että jos mä pystyn sen verran, mitä mä pystyn rutistamaan YouTubeen aikaa, niin se on aika hyvin. Et yleensä se tarkoittaa sitä, että toi, sanotaan 8 jälkeen, mä tuun tähän ja mä rupean veivaamaan videoita. Ja no, se on tietysti, mä skippaan videoiden tekoja, koska joskus saattaa olla niin älyttömän väsynyt, niin eihän niistä videoista sitten mitään tule. Ei niitä jaksa ketään katsella, jos kommentaattori on aivan väsynyt. Niin mä yritän tehdä niitä aina sillä, että mä olen edes vähän kartalla. Vähän kartalla, että mitä tuo. Vähän kartalla, että mä itsekin pysyn, että mitä mä olen oikein ollut helvetko taas tekemässä. Ja nyt tätä tehdessäni mä olen nyt sitten saanut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mä nyt 8 videota olen nyt tehnyt valmiiksi, mitä mä lyön sitten taas pikkuhiljaa. Ja noiden 8 videon välissä mä sitten yleensä pelaan huvikseni. Ja sitten teen lisää videoita. Eli mä saan taas tyhjentää mun kiintolevyni nyt taas. Mä itse asiassa, no tää nyt ei ole mikään ongelma, koska mä käytän pelkästään näihin videoihin ne 3 ja 4 kiintolevyä. Nyt toi, kyllä mulla tilaa on. Mut silti mä tyhjentelen, että mä ihmettelen, tulee vielä joku semmonen, että mä vahingossa julkaisen sama videon kahdesta, mulla on käynyt joskus sillain, tai renderöinyt itse asiassa väärää videota. Tuo. Joo, mitäs muuta? En mä tiedä. Toi, jättäkää kommenttia. Jotain mielipiteitä, jotain. Te voitte kysyä asioita. Kyllä mä vastailen. Ja peleihin liittyvää voi aina kysyä ja antaa mulle hyviä vinkkejä. Et toi Mountain Blade, mä tiedän, mä oon sitä hyvin harvon pistänyt videota. Mä oon nyt vasta ruvennut lämpeämään idealla. Niin mäkään en tiennyt tuon pelin olemassaolosta ennen kuin se mulle lahjoitettiin. Niin mitä on muita semmosia pelejä, jotain mielenkiintoista? Mitä te pelaatte? Mitä te pelaatte? Mitä te haluatte nähdä, että mä pelaan? Et mun tämänhetkinen mä yritän avata siis samalla Steamin mun Steamin wishlistaan. Mä oon yrittänyt ostaa Hitmaniin Patient Zero, mutta kun se haluaa myydä mulle jotain satana pellepukuja siinä samassa, mikä on mun mielestä hiukan naurattava, että se on tällä hetkellä 18€ ja mä en halua noita pukuja, mä haluan vaan sen chapterit siitä. Niin ei oo ihan hirveesti huvittanut. Mut joo. Et mitä pelejä te pelaatte ja mikä teillä on semmonen, että hei, pelas tätä, kokeiles tätä. Ja koska mä olen nyt jäänyt pelimaailmasta hiukan hukkaan. Mä tiedän kyllä näitä jotain Fortnitea tai tämmösiä, mutta niin kuin, mitä muita on semmosia. Et mä just tässä kattelin, kun mun pelibudjettini on tällä hetkellä 15€. Niin toi, mä just kattelin, että mitä olisi semmonen, että mä voisin ostaa täältä yhtäkkiä ja tehdä siitä vähän lisää let's playtä. Et toi Monstrumia joku ehdotti. Sekin on mulla listassa, mä oon niitä lyönyt aina tänne listaan. Mulla on vähän kaiken näköistä. Mulla on semmosikin, mistä mä en edes tiedä, miksi se on mun listassa. Mut joo. Työdä. Mut joo, tää oli tämä vlogi. Ja tuo,
me nähdään tulevissa videoissa. Mä toivon, että te viihdytte videoitteni parissa. Jos jotain paranneltavaa, niin te tietysti kerrotte. Sillä lailla siitä päästään eteenpäin. Ja tuo, joo. Ei mitään. Se on moro.